Login kuvatekstissä sanotaan, kontrastit auttavat kokemaan, olen olemassa. Kannustavia aforismeja ja mietelmiä on tavattoman vaikea laatia syyllistymättä loppuun kaluttuihin ja liian simppeleiltä kuulostavin sanan parsiin. Silti yritän. Niin, kontrastit. Isäni heitti ilmoille äskettäin ajatuksia herättävän näkemyksen, hyvinvointi ei sovi ihmiselle. Ensi kuulemalta kommentti voi tuntua oudolta, etenkin tilanteessa, jossa itsellä on takana synkkiä kokemuksia ja tai voivat olla yhä akuutteina. Mutta hetken kun mietin, niin aloin vakuuttua, että noissa sanoissa voikin olla viisautta. Keskustelimme nimittäin siitä hyvinvoinnista, jota meille vahvasti kaupitellaan, on pelit ja pensselit, yltäkylläinen elintaso, viihdettä ja elämyksiä sekä huolettomuutta. Ilman kompurointia, epäonnistumisia ja pelkoja on vain pintakerros, ei kontrasteja. Otan esimerkin omasta elämästäni. Miten olisin koskaan voinut ymmärtää mitään kanssa ihmisten helveteistä, eli oma elämäni olisi kärjistynyt totaaliseen mahalaskuun? Eikö juuri oma ymmärtämättömyyteni ole riski aiheuttaa kanssa kokemuksia, etteivät tule nähdyksiä ja kuulluksi? Jatkuva näinen hyvinvointi, kontrastien kieltäminen, ei näihin kohtaamisiin anna mitään eväitä päinvastoin. Ohitamme liian usein toisemme sieluttomilla tsempeillä, mikä saattaa pahimmillaan olla murtuneelle ihmiselle kuin uusi hylkääminen ja tai torjuminen. Elämä on todistanut, että ainoastaan kipujen tuttava voi toista kipuille vaan tukea sydämen tasolla. Toinen esimerkki omasta elämästäni, vain varjoisilla poluilla olen kohdannut omat varjoni. Muotta syyllisyyttä pohtinutta sielunhoitoterapeuttia Martti Kumpulaista vapaasti siteeratakseni, tullakseen nähdyksi lapsuuden traumat johtavat aina ennen pitkää siihen, että ihminen romahtaa. Aikuisuuden narsistisessa ihmissuhteessa meissä jo olleet kipupisteet syventyvät entisestään. Siksi romahdus on niin totaalinen ja toipuminen on niin hidasta. Ollaan isojen asioiden äärellä. Pelkkä päivän paiste, hymyhuulet ja myötätuulet sekä niiden tavoittelu eivät noita vaurioita paljasta, vaan ennemminkin estävät niiden tunnistamista. Mutta silti elämää nakertaa jokin. Toisin sanoen, hyvinvointi ei voi koskaan olla rikkumatonta, vaikka niin mielellämme somessa vakuuttelemmekin. Meillä kaikilla on haavoja. Kykenemättömyys tai tahdottomuus kohdata niitä ei niitä poista. Ne nostavat päänsä jonain päivänä. Tässä yksi vaikutin siihen, miksi tervehtyminen vaikeasta ihmissuhteesta takkuaa ja sen pitkä piimäisyys jopa pelottaa. Voidaksemme kuolla ajatusmaailmamme vanhoille rakenteille ja väärille uskomuksillemme omasta persoonastamme, meidän tulee kohdata ne ensin. Tunnistamattomina ja käsittelemättöminä ne pakottavat meidät toistamaan vahingollisia kaavojamme valinnoissamme, rikkomaan itseämme ja muita sekä katkeroitumaan. Miksi jäädä varjoihin? On siis hyvä muistuttaa itseään, että juuri elämän kontrastien tunnistaminen saa sielumme ja mielemme liikkeelle. Niiden avulla sisimmässämme on aaltoja etsimme vastauksia haluamme muutoksia rohkaistumme luovumme vanhasta ja tutustumme uuteen minään ja voimme olla myös tukena muille jotka ovat samanlaisten tapahtumien keskellä ja juuri kontrastit opettavat meille mitä on todellinen hyvinvointi joka ihmiselle sopii se on inhimillisyyttä Sydämen viisautta, aitoa epäitsekkyyttä, rohkeutta olla olemassa, olla näkyvä.